No niin, Teemu, mä otin tässä tervetuloa taas kiekkomaailmaan. Nyt on ollut pieni tauko, että ei ole tullut kiekkomaailman videoita. Mä otin tuossa kuukauden verran ulkomailla, niin siinä tuli vähän paussia ja muutenkin pidetty hyvä aika lisää. Mutta nyt jatketaan puerteen parissa ja meillä on nyt siis osa 44 ja meillä on Schuhpueri maistelussa 2013 vuodelta. Ja tämä on tämmöinen Xiangfeng T-brändi, miltä meillä on itse asiassa teetä meillä valikoimassa tälläkin hetkellä. Tosin Schuhpueri, meillä on täällä tuottajalta ollut myös Schuhpueri aikaisemmin. Jotain vuosia sitten, ja semmoista kyse. Ja tämä on tämmöinen Linchangin prefektuurissa oleva Yongtuo, siellä on semmoinen Yongtuo-niminen piirikunta, niin siellä toimiva tuottaja, ja tai tämä on itse asiassa enemmänkin tämmöinen T-brändi, että se ei ole sen tehtaan nimittäin Xiangfeng, ja tämä tekee tätä tehdas myös muita brändejä kuin tätä. Ja jos mä tuossa näytän, niin tämän näköinen kakku tosiaan, ja pistetään se vaikka tuohon, niin muutos tähän näyttää, minkä näköinen se on. Ja Schuhpueri tosiaan jo 2013 vuodelta, ja nyt toi nimi niin on Changxiang, eli kamferin tuoksu, että se on semmoinen tyypillinen sävy Schuhpuerista, tai ei se ole tyypillinen, mutta semmoinen, mitä kuitenkin Schuhpuerista tulee vastaan. Ja tuossa on toi Xiangfeng, toi brändin nimi. Ja sitten jos katsoo tänne taakse, niin täällä sitten tosiaan toi 2013 lukee tuossa. Semmoista. Ja mutta se on nyt avattu kakku sitten tuossa vieressä, niin katsotaan sitä. Eli mä voin tästä siltä lyhkäisesti kertoa, että tämä alue, tämä Yongtuo-alue ja sitten tämä Linchangin prefektuuri, niin kiinnostaa mua Schuhpuerin kohdalla sen takia, koska mun mielestä, että vaikka se Menghain-alue, mikä siellä Shishuangbaana siellä etelämmässä, niin se on ehkä niinku klassisempi alkuperä Schuhpuerille, mutta mun mielestä tämä alue, mistä tämä tee tulee, tämä Yongtuo, niin mielestäni hirveän hyvä laatu näissä, ainakin parilla tuottajalla, niin on hyvä laatu näissä puereissa. Ja niissä on erittäin hyvä hintalaatusuhde. Et ne käyttää semmoista niinku isoa lehtimateriaalia, missä on aika lailla hyvä maku, kun sitten taas siellä Menghain-alueella aika usein se on niin, että se on semmoista, semmoista niin sanottua palatsiteetä, että se on tosi pientä lehteä. Ja siinä käy sillä tavalla, että se on usein niin plantaasiteetä, ja sitten siinä ei se maku kestä yhtä hyvin. Et se voi olla aromaattisesti välillä ihan huippuhieno, mutta jos ei siinä ole sitä hienoa aromia, niin sitten sen maku ei vaan kestä yhtä paljon. Että nämä muutamat tuottajat täällä Yongtuo-alueella, niin niillä on mun mielestä tämä lehtimateriaali on niin semmoista, mistä mä tykkään itse enemmän. Ja sen takia mä oon tätä hankkinut. Itse asiassa tämän teen kohdalla, niin mulla oli semmoinen ajatus, että mä yrittäisin hankkia näitä kakkuja enemmän meillä varastoa, mutta tässä kävi just siltä, kun mä tätä ostin, mä otin pienemmän erään ensin, että mä voin testata tämän teen, ja mä kyllä pidän tästä oikein paljon, niin eikö se sitten kaikki loppu, niin mä en saanutkaan sitä sieltä, mistä mä sitä ajattelin, mä saanut sitä lisää. Et nyt sitten mulla oli tarkoitus ostaa tätä enemmän, mutta en mä nyt sitten saanut, mutta katsellaan, jos mä vaikka saisin joltain toiselta toimittajalta tätä. Eli tämän näköistä nyt teetä sitten, että niin kuin näkyy, se on aika rouhea. Siinä on kyllä noita silmuja, noita tuollaisia kellertään värisiä juttuja, mutta sitten siinä on muuten toi lehtikoko on niin kuin aika suurta. Et siinä on iso lehteä. Jos mä tuossa käännän hiukan, niin ja tässä näyttää olevan niin, että tässä on tässä taustapuolella lehtimateriaali itse asiassa jos on niin kuin vähän erinäköistä. Et jos mä tästä näytän, niin, että aika tuommoinen niin kuin muheva näköinen lehti, että se on oikein tuommoista isoa paksua lehteä ja aika tämmöisen niin kuin lihavan näköinen kakku kanssa. Ja semmoinen. Ja eli tosiaan tämä alue on semmoinen, mitä mä oon fanittanut näiden Schuhpuereiden kanssa just, koska ne käyttää tavanomaista niin kuin tämmöistä mehevämpää lehtimateriaalia. Mä tykkään kovasti tästä tyylistä. Okei, tuoksutellaan. Ja mä sanoisin tästä, että tämän kakun nimi on toi Changxiang, mutta mun mielestä tämä ei ole Schuhpueriksi mitenkään erityisen kamferinen. Et meillä on tuossa noin, jos te katsotte tästä YouTubesta, niin meillä on tämän kuun, eli 2022 helmikuun klubitealaadut, niin siellä on sellainen Changxiang, sellainen irtolehtinen Schuhpueri, niin se on älyttömän kamferinen. Et se kannattaa sekata, ja se löytyy myös verkkokaupassa, siellä lukee Changxiang, lukee ihan nimenä siinä, niin se on tosi kamferinen. Et tässä mun mielestä se kamferisävy ei ole mikään erityisen selkeä kyllä. Että tuoksuu semmoiselta niinku, tämä on vähän semmoinen niin kuin punaviinimäinen. Tässä on vähän semmoinen viinimäinen sävy. Ja sitten semmoista vähän niin kuin kaarnaista puuta. Ja aika mukavasti makeut. Tämä on semmoinen aika semmoinen niin kuin rustiikkisen semmoinen, niin kuin, semmoinen rouhea. Mutta sitten siinä on se hieno juttu, se viinimäinen sävy sitten myös. Että tässä on niin kuin jotenkin aika kiva mun mielestä toi.
Ja kun mä tätä lähdin hankkimaan, niin mulla on niin kuin hyvin selkeä käsitys tämän alueen niin kuin Schubuerin näistä vahvoista puolista. Ja taas kakus on tosi selvästi kyllä maistettavissa. Et tässä on niin kuin just se, mitä mä haen niin kuin tämän alueen puerilta, Schubuerilta, niin tässä on erittäin niin kuin hyvin. Et sit sikäli sääli, että mä en nyt onnistunut hankkimaan näitä enempää. Ja sitten näissä on myös sit semmoinen juttu, että niin kuin mä sanoin, että näissä on hyvä hintalautasuhde, että tämäkin tee, niin tämä ei ole mikään huippukallis Schubueri. Ja niin sitten siinä on kuitenkin tuo ikä, että se on 2013, niin ei se nyt vanhaa ole, mut kuitenkin, että se ei ole niin kuin ihan uutta. Niin se, mitä se tekee, on sen, että se on saanut sit hiukan aikaa jo vähän niin kuin selkeytyä ja tasoittua toi maku ja sävy, niin se on niin kuin ihan hyvä homma mun mielestä. No nyt sitten tietysti, niin mulla on tätä kakkua nyt sitten niin kuin joitain kappaleita, ja mulla ei ole kovin montaa tätä nyt varastossa, mut kannattaa ehdottomasti tsekata se, mitä on. Että tätä voitte katsoa, tuossa linkki tuossa alla, niin tuotesivulle, sikäli kun ei ole kaikki jo myyty. Jos ne on kaikki sitten jo myyty, että katso tätä video vähän jälkikäteen, niin sitten ei hätää, että niin kuin muita vastaavia on kyllä tulos varmasti meille. Että ei kannata huolestua. Mä teen pienen huuhtelun tässä. Mä annan ihan hetken aikaa se olla, ja sitten ensimmäisen mä kaadan pois. Tää on mun mielestä kyllä hyvin tämmönen niin kuin tässä on hyvin sellainen siisti jotenkin toi fermentaatio, että se ei välttämättä huuhtelu vaadi, mutta mä kiehotan vettä tuossa vähän samaa, se ei ollut ihan 100-asteinen mun mielestäni. Noin. Näin. Sitten heitetään toi, nyt oli ainakin kuuma vesi. Niin tosiaan, mä yritän hankkia jotain muuta, että se voi olla, että mä en just tätä teetä nyt saa lisää, jos mä en sitten vaan löydä tätä jostain. Mutta tosiaan, yritän löytää joku vastaava. Täällä tuottajalla on niinku vaikka kuinka monta eri Schubueria niinku eri vuosilta ja eri laatuisia ja tyylisiä, ja varmasti mä löydän jotain semmoista. Niin näissä on mun mielestä, niinku, että aika moni ajattelee sillä tavalla, että ehkä tässä, niinku, jos on tämmöisiä Schubuer-faneja ja muuta, niin aika moni ajattelee, että se Menghain-alueen niin Schubuer on semmoinen niin kuin standardi, mut mä sanoisin, että mun mielestä tältä alueelta saa parempaa hintalaatusuhdet kyllä, että sen takia mä sanoisin, että tämä on niin kuin mielenkiintoisempi. Että se sitten, missä tavallaan se raja tulee niin kuin jollain tavalla sitten vastaan, on se, että ehkä tällä alueella niin ei saa ehkä, niin kuin, vaikka tämänkin nimi on toi Changxiang, eli toi kamferin tuoksu, niin se semmoiset kamferin tuoksut ja semmoiset tosi niin kuin tyylikkäät, vanhemmat, ietetyt, korkeatasoiset, huipputasoiset Schubuerit, niin ne on kyllä aikalaisia Menghain alueelta. Ja mun mielestä tältä alueelta niin ei mulla ole tullut vastaan semmoista, mitä mä mieltäisin niin kuin oikeasti uniikiksi Schubueriksi. Niin mun mielestä ne ei tee hirveän hyvin niin kuin sitä, mutta ne tekee tämmöistä tosi niin kuin hyvää peruslaatua ja niin oikein mainio laatu, niin sitä ne tekee. Ja siinä suhteessa tämä alue on mun mielestä niin kuin jopa niin kuin mun mielestä mielenkiintoisempi jopa kuin se Menghain alue. Jes, kaadetaan. Ja tosiaan toi 9 vuotta nyt ikää tässä, niin tässä on tämmöistä niin kuin läpikuultavuutta on jo jonkin verran. Joo, ja sitten siinä on just täällä alueella teessä, täällä Yongtuen alueella, niin sillä on teessä semmoinen niin kuin myös Schenkbuerissa semmoinen niin kuin hedelmäinen raikkaus. Ja se tulee läpi myös näissä Schubuereissa, ja sitten mun mielestä tulee se viinimäinen sävy tulee vähän niin kuin siitä. Ja tässä on aika kiva tässä lehdessäkin niin kuin siinä on semmoinen aika hieno, semmoinen mineraaliöljyinen ja semmoinen aromaattinen sävy. En tiedä, mahtaako kuulua rumpujen ääni, mutta meillä on tässä meidän naapurissa on nyt semmoinen treenikämppä, ja sieltä tulee hiukan tuota rumpujen soittamista aina tähän aikaan. Mä tässä illalla kuvaan tätä. Niin semmoinen viinimäinen, mineraaliöljyinen, semmoinen puinen. Siinä on aika hienoa semmoista niin kuin vahaista öljyisyyttä, mikä ei ole ihan niin kuin tyypillisimpiä sävyjä kyllä. Ja se tulee niin kuin tässä, vaikka tämä on kuitenkin tavallaan peruslaatuinen Schubueri, niin se tulee oikein hyvin. No, tosi tummaa malja. Siinä itse asiassa on hiukan läpikulta. Mä yritän tuossa lopuksi näyttää semmoisen, kun toi malja on vähän tyhjempi, niin näkisi vähän paremmin, että miltä se näyttää. Mutta ei sitten muuta, niin maistellaan. Ja sama homma, että tässä on tosi semmoinen herkullinen, semmoinen vahainen sävy. Ja sitten siinä on aika kiva semmoinen mineraalinen viinimäisyys.
Ja sitten maku, niin tässä on aika laakea maku, että tämä ei ole sellainen niin kuin ehkä tiivistä maku, mutta se on laakea ja intensiivinen samanaikaisesti. Ja siinä on aika mukava se vahaisuus myös maistuu semmoisena vähän niin kuin, siinä on vähän semmoinen niin kuin vahainen sävy koko ajan tuossa maussa. Ja se antaa siihen semmoista tiettyä niin kuin öljyisyyttä, että se ei tunnu vetiseltä yhtään, että se on niin kuin, se maistuu niin kuin siltä, että se mako olisi tosi tiivis, kun siinä on se semmoinen niin kuin öljyinen mineraalisuus ja vahaisuus koko ajan. Ja sitten sieltä tulee taustalta aika kivasti niin kuin sen teen lehden. Siinä on alun perin ollut semmoinen niin kuin aika hedelmäinen maku ja semmoinen niin kuin intensiivinen hedelmäisyys ja semmoinen, niin se maistuu tässä tavalla myös sitten. Ja se on vähän niin kuin, siinä on niin kuin, tämä on melkein jopa semmoinen niin kuin hiukan suolainen jollain tavalla. Et se on kyllä mielenkiintoinen kyllä. Tuosta nyt näyttää vähän tuota väriä nyt, kun mä saan tuon vähän pienemmän määrän, niin se on tuommoinen niin kuin rusehtava, punertava toi väri tässä. Et ei hirveän punertava, että siinä on aika sellainen ruskea toi sävy. Aika usein toi ruskea tulee siitä, kun on vähän isompi lehti, niin siitä tulee sitten tuollainen rusehtavuus. Ja pienestä lehdestä tulee ehkä sitä punertavuutta vähän enemmän. Joo, ja sellainen niin kuin laakea, mutta intensiivinen ja sitten vähän niin kuin suolainen. Sitten siellä on sellainen taustalla se viinimäinen kukkaisuus tavallaan, tulee tässä vähän niin kuin jälkimaus erityisesti. Se maistuu niin kuin läpi tuosta fermentaatiosta, vähän se lehden varsinainen oma maku. Et en mä sanoisi, että tämä on niin kuin mikään huipputasoinen, mutta on tämä tämmöiseksi niin kuin perussuupueriksi kyllä harvinaisen hyvä. Että et mun mielestä sieltä Menghai-alueelta, vaikka se on niin kuin kuuluisampi ja sieltä tulee varmaan enemmän suupueria, niin niistä on aika suuri osa on kyllä huonompaa kuin tämä. Okei, sellaista tällä kertaa kiekkomaailmassa, niin ei mitään, niin palataan ensi kerralla asiaan. Se on moi.